Painu vittuun, tää ei kuulu sulle! Painu vittuun! Olen etsinyt sinua. Tule mukani. Olit hallituksen sotilaskokeilu DXT-21. Minä johdin projektia, joka loi sinut. Sinusta piti olla täydellinen sotilas. Mutta kokeet menivät pieleen. Mitä tarkoitat? Olen täydellinen. Et ole. Olen pahoillani. Regenerointi ja taisteluvaistot onnistuivat hyvin. Mutta ampuma-aseisiin liittyvä aivojen manipulointi, se ei toiminut. Et esimerkiksi osaa käyttää aseita. En tarvi aseita. Oli miten oli. Karkasit pian kokeiden mentyä pieleen. Ja nyt hallituksen tyypit etsivät sinua. Ne itse asiassa etsivät minuakin. Toivottavasti ne löytää sut ja pistää sut päriksi. Mun täytyy nyt mennä hakkaajiin. Hei! Ne löytää sutkin lopulta! Ne on tappanut kaikki mun kollegat! Eikö tää ongelma yhtään haittaa sua? Mulla ei oo ongelmaa. Sulla on. Mac! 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 Ne löytää sutkin lopulta! Mac!
Oot sä oikeesti kuollut? Sain, mut... mut mulla menee yks lahja sulla. En mä halua, et saa. Ota. Mä en oo koostaa mun kuolema. Mä en saa selvä sun puheestas, mut koostaa sun kuolemas. Kerro mulle, kuka on takana? Tuo Rumilus on Egor Sappor, joka johtaa nykyään operaatiota. Olen määrittänyt hänen sijaintinsa ja tehnyt tarkan suunnitelman, jolla hoitelemme hänet. Minulla on parempi suunnitelma. Ei jumalauta! Se jättää tuli ite tänne, nää vittu mikä idiootti, mä lahtaan se tohon ite perkele. Ei pomo, liikaa ihmisiä. Kyllä me saadaan se vielä. Ja on tässä luuttomuus, no vittu! Hei, menkää hoita se! Menkää hoitamaan se! Jumalauta, se jätkä lähtee nyt menemään. Pomo, tässä on tää MR. Tuuli kuiski tuota MR:ää sonkossa. Tämä oli suunnitelma sen. Sä toivottu, kun saa tapella. Nyt sä oot mun. Thank you.
loppu! Se oli minun, joka tapoi se pommi. Se oli mun ainoa kaveri. Mä olin aluks tätä tehtävää aika helvetisti vastaan. Mut nyt mä vaan tykkään tästä. Yritä, et taida pysty. Toi pystyy. Mitä? Mitä? Mulle et sä kuollut! Mulle et sä kuollut! Uulo, ei ole tiedon väärä. Hei poikani, sunkin pitäis aina käyttää luotiliiviä. Vähän mitä paskoja. Hei, mihin sinä olet matkalla? Mun täytyy hoitaa edes homma vielä. No, mä oon täällä kämpillä istuskelemassa. Ai täs mitä ihmeellistä. Muistatko sä silloin, kun me oltiin siellä alikulkutunnelissa, kun siellä oli se yksi äijä? Joo, siellä oli se yksi äijä. No se yritti siinä jotain vähän hakata, mutta sit mä otin aseesi ja ammuin sen äijä. Ei siitä ollut mihin. Kuka vittu sä oikein on? Tiedän nyt mitä mä haluun tässä maailmassa. Mä en hoidella tietlaiset äijät. Mut kuka vittu sä oikein oot? Te voitte kutsua mua